No niin, napasuus on vaihdettu. Kyllä sinne virtaa. Joo. Katsotaan mitä menee. Kyllä on kolta kilpailu tänään. Aika vaisulta näyttää toi kärryäminen. Vähän huonoja savukoineita on tänä vuonna. Haisee kyllä pahalla. Pelataan nyt jopa poveria. Noin kaverit, poveri ja paverit on vaihdettu saatana. Tuota taas karjaa. Niin päästi yhteisymmärrykseen. Ja pannaan täyttä virtaa sinne. Peikotaan tapahtuu. Oh! Oi! Kato kun käy punaisena. Tuleekohan siellä vielä joku muukin silmillä? Ja sitten saa laitet palaa. Joo. Kyllä se. Nyt rupee haisee kyllä vaikka vittu makkaina pahasta. Press the button you must and fulfill your destiny. Mikä täällä oikein vielä tulee? Kestä, kestä. Kestä, kestä. Jaksaa, jaksaa. Nyt täytyy sammuttaa. Tee mun pöytä rupee palaa. Tee mitään, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.